Nanokamerapalvelu, nopein tapa katsoa valvontakuvia. Tavalliselta nettisivulta näet alkunäkymässä kameroiden kuluvan päivän tapahtumat 1 tunnin välein 10 sekunnissa. Valitse ajankohdaksi kuluva päivä tai aiemmat päivät. Tästä näet kuvat 1 sekunnin tai useiden minuuttien tai vaikka tuntien välein koostevideona. Videon kesto säädettävissä 10–120 sekuntia. Kun löydät haluamasi tapahtuman, valitse sopiva ajankohta, esimerkiksi 10:05–10:15 ja sen jälkeen kuvien aikaväliksi 1 minuutti tai sekunti ja näet haluamasi tapahtuman tarkasti. Täältä näet live-kuvan ja videotallenteet kaikista kameroista samanaikaisesti. Täältä näet viimeisimmän liiketunnistuskuvan kaikista kameroista samanaikaisesti. Ainutlaatuisen nopealla nanokamerapalvelulla löydät vuorokauden tai vaikka viikon tärkeät tapahtumat alle minuutissa. Kun muuten tähän menisi aikaa tunteja kautta päiviä. Samassa ajassa, joka kului äskeisen videon katsomiseen, nanokamerapalvelu löytää haluamasi tärkeät tapahtumakuvat vuorokauden tai vaikka viikon ajalta. Ota yhteyttä jo tänään, niin kerromme mielellämme lisää juuri sinun tarpeisiisi sopivista vaihtoehdoista.